torstai aamua ja käyvät tuossa kylällä. Ja kun tätä kirpputorin hommaa on tehnyt, niin joillekinhan se on taas sekin ollut semmonen hirmu ihmeellinen asia, että minä olen varmaan ainut ihminen maailmassa nyt, joka kirpputorilla myypi tavarata, että jossa tuntuu niin hirveitä ihmetystä herättämättä. Kukaan muu ikinä ei ole myynyt kirpputorilla mitään. Pottukoiran ensimmäinen ihminen, se herättää hirmu ihmetystä kaikissa ihmisissä. Mutta onhan se tämänkin asian suhteen tietenkin uhat veroperoottajalle, ilmoitukset sun muut, että eihän se mikään yllätys oo, että nää on, että ainahan sitä ilmoitellaan tosiaan sinne, että sinne tuu tänne tekipä mitä tahansa. Se kuuluu tähän juttuun. Että siellä on sitten mulla aika paljon lävistyskoruja myynnissä. Palloja ja spiraaleita sun muuta. Siinä on tuossa kirja jollekin. Sooloilua. En osta. Joo, 29 euroa on tullut tuossa saltoja. Nyt oli mennyt noita koruja aika paljon. Kaikkea lävistyskoruja ja niitähän mulla siellä ei. Sitten jotkut pojat on ostanut. Toinen poika on ostanut chippopensoja. Toinen poika on ostanut puuka. Toivottavasti pojat ei mitään tuhmuksia niillä sitten tiedä. Ensi kesässä on suunnitellut, jos ostaa semmosen hybridipyörän. Semmosen ihan millä pystyy matkoa vetämään ja maastossakin ehkä, mutta semmosen kunnon pyörä. Ja vetäis pyöräilyä. Vähän vaihtelut, mutta luistelua on tullut niin saatanasti aina vedetty, että tulisi ottaa muutakin siihen. Se pyöräily. On kysellyt semmosilta, jotka harrastaa sitä pyöräilyä, niin mutta suosittaa ja kannattaa hommata. Se on ihan mukava tosiaan. Käyvä jossain pitemmälläkin sitten Kuopiossa ja näin poispäin. 8 saalla ruppe, jos on me 500 ylöspäin, niin saa semmosia pyöriä, että riippuu aina varusteista, että minkä hinta siihen, mutta semmoista on ajatellut tosi. Okei, how much is the clock? The clock is 10:59. Datum is 24/9/15 and temperature is out 12.5. Okei, and now I am coming. Now I go home. Then is master. Then I must take the dogs out. Dogs out and yes, okay. It's good. Yeah, okay. Yeah, yeah. Vittu rotukissa. Rotukissa pidätti kuusta sitten sänkky, niin pestäpä sitten pyykkiä, peti vuotta tämän päivän. En tiedä mikä sillä kissalla on, kun se välillä kuseksii ja välillä ei. Ja se on niin vaikea tuollainen rotukissa vittu. Jokuhan sillä sanoi, että ei joutunut hävittämään, kun kuseksii pitkin nurkkia saata. Tiedäkö sitä olla ovella jo odottamassa? No niin, menkääpä sisälle nyt siitä. No, Black Murchankin sisälle nyt, gangsteri. Joo, mutta mikä sulla on? Semmosiko toit? Lopetellaan tämän päivän, mutta pitää lyödä tämän päivän videot tästä nyt poikki ja toivottavasti tullut sitten viikonlopussa sähkötupakka ja
katsellaan sitten lisää.